Martti Pirkiö, mistä nyt johtuu, että sulla on kolme tämmöistä poikaa, mikä nostaa rautaa yhteensä ylös 600 kiloa? No, mistä nyt mahtaa johtua siitä, että minulla yleensä poikia on ja ilmeisesti tämä harrastus nimenomaan lähtee kotoa ja siitä, että minäkin olen itse ollut painonnoston parissa 30 vuotta ja siitä ilmeisesti pojat on sitten varsinaisen kipinän ja niin sanotun veren perinnön tähän asiaan saanut. Ootko mitenkään pakottanut tämän lajin pariin? En millään muotoa ja nimenomaan tämä on kierras asia näissä urheiluvalmennuksissa, että se täytyy nimenomaan oma tahto lähteä tällaisen tämän mukaan nimenomaan pitemmän päälle, että siitä myös jotain tuloksia tulee. Painonnostoa pidetään yleisesti raavaiden miesten lajina, mutta Pirkkien pojat Rovaniemeltä ovat aloittaneet homman jo